On muuten tumma. Joo. Nyt on muuten selkein, tumma. Selkein sininen, mitä me ollaan tällä hetkeen saatu. Kyllä. Lähdettiin selvittämään eri nuuskalaatujen pH-pitoisuutta, koska meidän korvi oli kantautunut juttuun siitä, että se jotenkin tuntuu aina erilaiselta riippuen siitä, että mikä nuuskamerkki on käytössä. Et jotkut tuntuu enemmän siellä suussa, eli ikään kuin sätii enemmän kuin toiset. Ja meitä rupesi kiinnostaa, että mistä se johtuu. Mitä emäksisempää se tuote on, niin sitä nopeammin ja tehokkaammin se nikotiini imeytyy. Ja tupakkateollisuushan on käyttänyt tätä kautta aikojen, tätä samaa kikkaa, eli nostamalla pH-pitoisuutta saadaan se addiktoiva vaikutus vähän niin kuin paremmaksi siinä tuotteessa. Joten on mielenkiintoista tietää, että onko ehkä nuuskassa mahdollisesti myöskin tällaista käytetty ja vaihteleeko niiden pH ehkä sitten vielä nuuskamerkkeiden kesken. No näiden satimiskertomusten perusteella me sitten arveltiin, että sellaisessa nuuskassa, jota kerrotaan tuntuvan suussa eniten ja joka myös on katukaupassa aika yleistä, niin siinä saattaisi olla muihin nuuskalaatuihin verrattuna korkeampi pH. Ja sitten kun katsottiin, että se nuuskan valmistaja myöskään on ilmoittanut missään, että mikä se pH-arvo on, niin ruvettiin veikkaamaan, että nyt saattaa olla käsissä sellainen aika yllättävän emäksinen tuote. Tämä meidän testi osoitti, että kaikki nämä nuuskalaadut oli hyvin emäksisiä, mutta yksi niistä oli erittäin emäksinen. Ja sen lisäksi sillä oli myös paljon korkeampi nikotiinipitoisuus kuin näissä muissa. Ja se, että se korkea pH lisää nimenomaan sen nikotiinin imeytymistä, niin kertoo kyllä siitä, että on hyvin riippuvuutta aiheuttava tuote kyseessä. Ihan selkeästi on 9 melkein ehkä. Ei nyt ole vaikea sanoa, että voisiko se olla niin kuin jopa koputella jopa 10, mutta mun mielestä tämä on nyt kyllä aika selvästi. Niin kuin. On. Se, että toiset nuuskalaudut on toisia emäksisiä, kertoo ensinnäkin siitä, että 1. sitä pH-arvoa voidaan muokata ja 2. sille pH-arvon muokkaamiselle on olemassa joku syy. Joten olisi tosi mielenkiintoista, jos tätä aihetta ja ainetta voitaisiin tutkia jossain ihan oikeassa labraolosuhteessa, jotta me saataisiin niin kuin tietoamme paljon tarkemmat pH-arvot jokaiselle tuotteelle. Siis se, että näiden tuotteiden pH-pitoisuutta muokataan ja nostetaan, niin on asia, mistä pitäisi ehkä keskustella enemmän. Ja muutenkin sitä pitäisi tutkia tarkemmin, että vaikuttaako se emäksisyys ehkä sen nuuskan muiden haitallisten aineiden parempaan imeytymiseen mahdollisesti. Se nuuska on jo ollut ihan kaikki tuommoinen älyö.